querrán da once ten. Ay, van tun ten maton ma. Si el azul me hilainen. Y hasta paljon puhutaan. Ja tämän mehiläisen nimi oli Maija. Tuo pieni sievä mehiläinen Maija. Maija lentää maailmaan. Ihmeitä sen katsoma. On täällä tänään ystävänne Maija. Pieni reipas ystävänne Maija. Mukavalla ihan laiskana. Minusta on kamalaa tylsää, kun ei tapahdu mitään. Sinähän vain laiskottelet. Se oli ennen. Nyt tunnen, että sammaloidun, jos sen liiku. Eihän se tietenkään ole totta. Taidaan lähteä jonnekin, missä tapahtuu jotakin. Hei sitten! Lopettakaa tuo ulina. Mikä teitä vaivaa? Hallo. Hyvää päivää, hyvät kansalaiset. Pihtihäntien perhe, terve. Hyvää päivää, hyvät naapurit. Naapurit. Teissä tuli kiva juttu. Meillä on nälkä, kamala nälkä, ja jonakin meillä on. Hyvä on, lapset, saatte aivan kohtaa. On nälkä. No valtakaa, niin valtakaa yksi hetki. Minulle myös. Puleskelkaa ruokanne hyvin. Eräät eivät osaa kasvattaa lapsiaan. Sanoitko jotakin vai kuulinko väärin? Taidatte olla uusia asukkaita vai läpikulkumatkallako olette? Asuimme laakson toisessa päässä, mutta erinäiset syyt pakottivat meidät lähtemään muualle. Ei kai vain tänne! Tämän seudun rouvilla ja minulla on erilaiset näkemykset lasten kasvatuksesta. Oh.
Tosi on, että lapsemme ovat jossain määrin eläväisiä. Saitteko hän lastenne metelöinnin vuoksi? Mm. Oi, eihän toki. Muutimme pois, koska ympäristö ei miellyttänyt meitä. Mitä saa Motsi! Motsi, hei! Ei nyt, syömme kohta lounasta. Motsi on kalkki, Motsi on kalkki. Taivas varjolko, jos nuo päättävät asettua tänne. Ette suinkaan te tänne aio jäädä asumaan. Me emme tiedä vielä. Se riippuu siitä, miellyttääkö tämä paikka meitä. Ei täällä ole ollenkaan niin mukavaa kuin ensisilmäyksellä näyttää. Teinä minä jatkaisin matkaani. Ja se on totta. Täällä on hyvin kosteat ja kylmää. Miksi sitten asutte täällä, jos täällä on niin ankeata? Ei mennä minnekään. Ei olko menneeksi, jäädään sitten tänne. Olen samaa mieltä. Onko tarkoitus, että jäätte tänne vain yhdeksi yöksi? Se riippuu asian haaroista. Voi olla, että jäämme tänne asumaan. Ei, ette voi tehdä sitä. Ei haittaa, jos jäätte tänne vain yhdeksi yöksi. Tämä vielä puuttui. Tule, Helga, lähdetään pois. Etsitään sellainen paikka, missä meitä siedetään. Niin tehdään. Te lapset saatte jäädä tänne odottamaan. Isä ja minä etsimme teille yösijaa. Hei, odottakaa. Meidänkö pitäisi vahtia teidän pahankurisia kakaroita, niin sillä aikaa ei tule kuulonkaan. Pois! Olette hirveitä. Mitä lapset ovat teille tehneet? Kiltti tyttö. Lapset ovat varmaan väsyneitä kuljettuaan koko päivän. Saatte toki leikkiä täällä. Minä pidän teistä huolta. Olet kovin kultainen. Katso heitä vähän aikaa. Te lapset, muistakaa totella tätä tyttöä, kuulitteko? No, olkaa nyt kilttejä. Me ainakin pysymme virsusti erossa heistä. Maija saa pitää niistä huolen. Täällä on mahdoton nukkua. Älä mene vielä, Flip. Mitä nyt? Minä haluan löytää rauhallisen nukkumapaikan. Tule, Lekki. Sinun pitää tulla heti paikalle. Älkää metelökö noin hirveästi, en kuule mitään. Kerron isällenne, kun hän palaa. Ihan varmasti. Pelkuri! Sinä pääs pelkää meitä! Enpäs pelkää! Olkaa hiljaa! Olkaa hiljaa! No eivät ne kuuntele! Kuunnelkaa nyt tarkkaan. Mehän ollaan ihan kavereita ja jos tulette kilttejä, näytän teille kivan leikkipaikan, jossa voitte odottaa isä ja äitiä. Lasketaanpa teidät. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vielä kerran. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kumma juttu, yksi puuttuu. Silmälasini. Oi, älkää, tuo oli tuhmasti tehty. Kuka otti lasini? Lasini. Minua ei pyörittää. Oli tuuma, kun pelästyt sinut tuolla lailla. Maija, sinä halusit niiden jäävän. Sinun pitää myös katsoa niiden perään. Ettekö te luvanneet olla kiltisti? Jaa! No ei, taas yksi puuttuu. Oi, se on tammenterho. Oletko sä sun näköinen?
Ei, kuka, päästäkää irti. Päästäkää. Lopettakaa. Oi, kuulitteko mitä sanoin? Oi, tämä menee jo ihan liian pitkälle. Hei, mitä te nyt teette? Lopettakaa! Hei. Ja millaisia hirviöitä he ovat? Sinä sanoit, että he voisivat jäädä tänne. Jones, Maija, heti kun vanhemmat palaavat, sanot heille, että vievät kakaransa pois, olemme saaneet tarpeekseen. Aiotteko te ajaa heidät pois? Emme halua noita ilkeitä kakaroita tänne. Te olette suunnitelleet kaiken selkäni takana. Edessä tai takana, mutta nuo riiviöt lähtevät täältä. Emme halua heitä tänne. Luoja kiitos, olemme taas täällä. Äiti! Hei, toitse meitä! Meillä on lahjaa! Voi voi, älkää nyt hosuka, saatte ruokaa. No, löytyykö se uusi koti? Ei vielä. Meillä on runsaasti aikaa, voimme rauhassa katsella siihen asti ja asumme täällä. Aiotteko jäädä tänne? No, ja nyt sitten syödään. Olette kyllä aivan oikeassa, mutta en minä voinut millään sanoa heille, että heidän on lähtevä pois. Ai, kiitos sinulle vielä kerran, kun niin kiltisti katsoit lasten perään. Toin sinulle tuliaisen. Älä nyt suota, kainostele. Voi, kiitos. Miten minä voin sanoa, että heidän on lähdettävä pois, kun hän toi minulle lahjankin? No, eiköhän tuo riitä. Mutta jotain muuta, hei! Anteeksi, rouva Pihtihäntä. Mitä asiaa? Jos haluatte, voi näyttää teille paljon mukavamman yöpymispaikan. Täällä on paljon tilaa ja maa on kuivaa. Tämä on kaikkein paras paikka. Tosiaanko? No ja meille kelpaa mikä paikka tahansa. Tapaamme taas huomisaamuna. Lennän tästä ohi ja kaikki on nyt hyvin. Hyvää yötä. Nukkukaa hyvin. En oikein tiedä. Tuntuu vähän omituiselta. No katsotaan nyt mitä tästä tulee. Ville! Hei Ville! Heräsenkin unikeko. Sinä haluat kokea jännittäviä asioita, mutta nukut pois suurimman osan elämästäsi. No, mitä varten sinä herätit minut? Näin niin kaunista unta. Olin juuri ryöminyt kukkaan, joka oli täynnä siitä pölyä. Oi, Ville Reppana, taidat olla vielä ihan unten mailla. Kuorsaa vain rauhassa, minä menen yksin. No, vain sanalasku sanoo, älä yritä pysäyttää toista, jos hän on lähtöaikeissa. Oi, mikä hävityksen kauhistus. Tämä on kamalaa. Se on varmaan Pihtihäntäisten työtä. Lauri, hoi! Pihtihäntä, missä sinä olet? Täällä oli niin kaunista vielä eilisiltana ja nyt tällainen sotku. Oi, en ole aikoihin nukkunut näin hyvin. Mutta nyt täytyy mennä laittamaan aamiainen valmiiksi. Oi, siinähän sinä. Hyvää huomenta. No, mikä sinua vaivaa? Nukutko sinä tuon sisällä? Oikein mukavasti nukummekin. Oi hyvänen aika, unohdin herättää pojat. Herätkää, herätkää lapset, aurinko jo korkealla. Nukutteko te kaikki siellä? No totta kai, lapsikulta. Sitä arvelikin. Te siis revitte rikki kaikki kauniit kukat. Täällä on hyvin mukavia ja pehmeitä kukkia. Niistä oli niin helppo sijata vuoteita. Lapset auttoivat meitä. Olette inottavia, menkää pois täältä! Pois! Mikähän toi oikein vaivaa, Lauri? Menkää pois täältä!
No varmaan hän suututtimme hänet jollakin tavalla. Siltä näyttää. Lopettakaa lässytys ja äipykää! Sen sitä saa kurittaa auttaa. Pankaa hynteet kasaan ja äipykää. Mitäs pikkumaja noin raivoa? Ahaa, revittyjä kukkia. Niistähän se maja tulee niin vihaiseksi. Oi, olisihan tämä pitänyt arvata. Katsokaa tänne. Ne vintiot ovat taas olleet asialla. Mitä sitä pikkumiehiä oikein suututtaa? Itse hän toi meidät tänne ensiltana. Mistä hän oikein hirmustui? On heillä otsa. Mitä ovat tehneet? Katsosivat vaan ympärilleen. Kenties minä voin selittää. Maja toi teidät tähän paikkaan eilisiltana, eikö niin? Yön mittaan muutitte sen sikolätiksi. Onko näin, Maija? Hänen ei olisi pitänyt luottaa teihin. Hirvittäviä otuksia. Teidän on heti lähdettävä pois tältä, mitä tekemistä teillä on täällä. Emme vieläkään ymmärrä, miksi olette vihaisia meille, mutta me emme kuuntele enempää solvauksia, me lähdemme. No ei meidän tarvitse kääntää teille toista poskea. Tulkaa lapset, lähdetään. Lähdetään pois, lapset. No eipäs kuhnailla siinä. Me lähdemme pois täältä. Tiedätkö, Flip, minun käy heitä sääliksi. Itsepä huusit heille ja ajoit heidät pois. Tiedän sen, mutta... Mitäpä tuosta? Itse asiassa he käyttäytyvät kovin huonosti. Apua! Ai, tulkaa auttamaan! Apua! Apua! Oi, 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 voi. Herranen aika sentää. Apua! Minä tulen! Liian myöhään. Ei kukaan voi enää sinua Mene auttaa. Mene pois, jätä hänet rauhaan! Et voi tehdä sitä! Jätä perhonen rauhaan! Älä koske siihen! Tiesi siitä senkin, enäkäs metkinen. Oi! Mitäs te täällä teette? Minä menen pois, mahdoton jono pihtihännät. Hämähäkki juoksee karkuun. Entä minä pihtihännät katosivat? Hei, Helga, Lauri, hei! Mitähän Maija mahtaa tästä sanoa? Pitääkö teidän taas rikkoa kaikki?
Lapset auttavat uuden kodin rakentamisessa, ymmärrätkö? Mutta miksi ne repivät kukkia? Aivan, kun et koskaan olisi tavannut pihtihäntiä. Mutta pitääkö heidän repiä rikki kaikki kukat tehdäkseen itselleen kodin? Meidän kauniit kukkamme. Te ette ymmärrä tätä, mutta me tosiaan elämme revittyjen kukkien päällä. Koska ne mätänevät hitaasti ja ne ovat mukavan lämpimiä sisältä. Noin. Komposti kasassa, kun te asuttekin. Tuli juuri mieleen, että on niitä muitakin hyönteisiä, jotka elävät kompostissa. Me kumminkin lähdemme muihin maisemiin. Tulkaa lapset. Hei, hei, hei. Oletteko nyt saaneet kylliksenne, lapsikullat? Sitä pitääkö? Haluaisin vain... Ei se mitään, kyllä minä ymmärrän. Kun löydämme kompostikasan, meidän ei enää tarvitse repiä kukkia. No sinähän sinä olet. Oli niin tylsä päivä, että ei tapahtunut yhtään mitään. Kerropa nopeasti pari sanaa ensi viikon tarinasta. Se kertoo tuhatjalkaisesta, joka on pulassa sen vuoksi, että sen kaikki jalat tahtovat liikkua eri suuntiin. Maija on ihmeissään ja niin on rukoilija Sirkkakin. Ajatelkaapa, jos tuhatjalkaisen pitäisi laittaa korkolaput kaikkiin kenkiinsä, niitä olisi 500 paria. Siis ei tuhatjalkaisella sentään niin paljon jalkoja ole. Hei taas!